Riita- ja rikosasioiden sovittelu. Sovittelussa on aina kaksi puolueetonta koulutettua sovittelijaa. Toinen sovittelija voi olla katusovittelija, eli nuorisoalan ammattilainen. Sovittelu on aina luottamuksellinen. Lisäksi paikalla ovat kaikki henkilöt, joiden asioita käsitellään. Sovittelu on kaikille vapaaehtoinen. Lisäksi alaikäisen nuoren mukana on huoltaja ja mahdollisesti muita tukihenkilöitä. Sovittelussa keskustellaan tilanteeseen johtaneista tapahtumista ketään syyllistämättä. Tekijällä on mahdollisuus ottaa vastuu teoistaan ja hyvittää ne. Uhri kuulee tekoon johtaneet syyt ja pääsee kertomaan teon vaikutuksista itseensä. Tämä lisää ymmärrystä uhriksi joutunutta kohtaan. Lopuksi sovitaan tulevaisuuden käyttäytymisestä ja mahdollisista korvauksista. Rikosasioissa sopimus menee myös tiedoksi poliisille. Sopimusta rikottaessa on mahdollisuus esimerkiksi uuteen sovitteluun tai poliisin uusiin toimenpiteisiin. Jos tilannetta ei saada sovittua ilman ulkopuolista apua, aloitteen sovittelusta voi tehdä kuka tahansa netissä oman kuntansa sovittelutoimistoon. Myös poliisi voi ohjata rikosasiain sovitteluun, jolloin sovittelutoimisto on yhteydessä osapuoliin. Sovittelussa osapuolet siis kohtaavat toisensa sekä tekonsa. Kohtaaminen lisää ymmärrystä tapahtuneesta ja antaa mahdollisuuden uuteen alkuun.